hyvä asia opetella Isä meidän -rukous. Varmasti useimmat teistä sen kyllä ulkoa muistattekin, kuka ties kaikki, mutta erittäin hyvä asia. Ja jostakin syystä koen, että tässä loppuhetkessä, jonka saamme yhdessä olla, juuri tämä Isä meidän -rukous on sydämelläni, ja tästä Isä meidän -rukouksesta ajattelin sanoa jotakin. Nimittäin rukoushan kaiken kaikkiaan on sidoksissa vahvasti juuri tähän Isä meidän -rukoukseen, siihen mitä Jeesus meille rukouksesta opetti, antoi ikään kuin mallin, miten meidän tulisi rukoilla. Asiajärjestys ja kaikki muu, mikä rukoukseen liittyy. Olen iloinen, että olemme saaneet olla täällä leirillä. Mielessä pyörii aina joskus sana, että on niin kiva, huolimatta siitä, että olemmekin romuja, kun on niin suloisesti otettu vastaan. Muita romujahan täällä nyt sitten ei tällä leirillä ole ollutkaan, mutta tapaa sanoa, että kaikista meistä niitä tulee, kun aika kuluu. Sille ei voi mitään, mutta ei tarvitsekaan. Jumala hoitaa meitä loppuun asti, ja kaikki ne kolotuksinemme ja vikoinemme, mitä meihin tulee, niin kuin vanhaan autoonkin, että se ei enää pakkelilla parane. Tarvitaan jotain syvää hoitoa ja osien vaihtamista. Niin kiitos Jumalalle muuten lääketieteen edistyksestä. Se on Jumalan suuri lahja ihmiskunnalle, mutta tämähän maallinen on katoavaa, ja liha ja veri ei koskaan peri Jumalan valtakuntaa, ei ikinä, vaan meillä tulee olemaan ylösnousemusruumis, kirkastettu ruumis, ja siinä ei ole sitten vikoja eikä virheitä, ei kipua eikä mitään muutakaan, se on täydellinen. Ja me tunnemme toisemme taivaassa. Mistä sinä sen tiedät? No kun me ollaan sen näköisiä kuin nytkin. Minä uskon ilman näitä vikoja ja virheitä, mutta muutoin meidät tunnetaan taivaassa, tunnemme toisemme, ja meidän yhteiselämämme, yhdessä olomme jatkuu ikuisuuksista ikuisuuksiin. Eikö hieno asia? Täällä pitää joskus erota, tuntuu haikealta ja vaikealta, tippa tulee silmään, mutta sitten siellä on se ihan asia. Oi Jumala rakas, minäkin olen varannut jo tontin monen ystävän kanssa samalta kadulta. Saa nähdä, kuinka siinä sitten lopulta käy. Mutta kun ajattelen, ystävät rakkaat, näitä hetkiä täällä isossa kirjassa, niin tuntuu kyllä ihan, miten sanoisin, vaikea sanoa sitä, että olemme saaneet olla täällä teidän kanssanne. Kiitos rakkaudestanne ja kaikesta, mitä olette meitä kohtaan osoittaneet. Täällä on ollut meidän hyvä olla. Jos Herra suo, niin jossakin matkan varrella varmasti saamme tavata, jos Herran tulemus viipyy ja elämme. Me muistamme toisiamme. 100 veteraaneilla on tunnuslauseena, veljää ei jätetä, sisarta ei jätetä. Meillä nyt viimeisessä veteraanijuhlassa tänä menneenä keväänä oli erityisenä mottona myöskin Lotta-järjestö, eli sisaret. Ja meillä oli todella hyvä veteraanijuhla, jossa lotat olivat mukana enemmän kuin tähän asti. Ja tuntui tosi, tosi hyvältä. Nämä veteraanijuhlat, joita olemme järjestäneet Ilmajoella 2 vuodessa, ovat todella hengellisiä juhlia. Tärkein asia on evankeliumin ydinsanoma. Ja olen kokenut, että veteraanit ovat meidät romut ottaneet vastaan aivan mahdottoman sydämellisesti. Kuulkaa, meillä on paljon ystäviä, sydänystäviä, sisaria ja veljiä veteraanien joukossa. Minun nuoruuteni haave oli joskus tulla sotilaspapiksi. Se ei toteutunut silloin, nyt se on toteutunut. Minä saan olla veteraanien sotilaspappina. Ja se on ollut suloista. Jumalan kirjaan joskus varmaan piirretty asia, joka nyt sitten on tullut vastaan.
Ystävät, tässä hetkessä haluaisin sanoa jotakin, niin kuin sanottiin, ja täällä olemme yhdessä rukoilleet Isä meidän -rukouksen asioista, jotka tähän liittyvät. Tämä on meille tuttu asia. Meidän nyt ei edes tarvitse sitä lukea uudestaan, koska äsken sen yhdessä rukoilimme, sanoimme. Mutta asia lähtee liikkeelle kuitenkin siitä, että Jeesus opetti omansa rukoilemaan. Tämä on ystävät sellainen asia, että sen pitäisi kyllä olla jokaisen kristityn, jokaisen uskovan siellä sydämessä elävänä, todellisena. Jeesus opetti rukoilemaan. Jeesus itsessään antoi meille esimerkin rukouksesta ja rukouselämästä. Se olisi jo sinänsä Raamattutunnin aihe. Rukous yhdistää meitä Herran omia. Täällä on ollut tavattoman hyvä ilmapiiri. Ja minä olen miettinyt sitä, että mistä se johtuu, kun ei aina omassa seurakunnassakaan, missä kaikki on samannäköisiä ja makuisia ja hajuisia, ei aina ole niin ehyttä, siunaavaa ilmapiiriä kuin mitä täällä on ollut. Ja täällä meitä on kuitenkin monesta eri seurakunnasta, erilaisista taustoista. Tietenkin Jumalan henki yhdistää, se on asia numero yksi. Mutta uskon, että hyvin suuri asia on rukouksessa. Me olemme tulleet yhdessä rukoilemaan, saamaan matka evästä, näkyä Jumalalta, tietoa asioista. Ja vaikka erkanemmekin, niin rukous yhdistää meitä Herran omina. Työ on yhteinen, asiat ovat yhteisiä. Me haluamme seisoa samassa rintamassa, muurin aukossa, auttaa samalla toisiamme ja kantaa asioita isänmaatamme, sen asioita, aina maan ääriin saakka. Jumala laskee sydämillemme asioita, haluamme rukoilla rukoilemalla. Siis emme halua lakata rukoilemasta. Jumala, siunatkoon sinua, sisareni ja veljeni, esirukoilijana. Sinua tarvitaan. Minä nyt olen itsekäs, että sanon, että kiitos, kun rukoilette sanan julistajien puolesta. Se on yksi tämän päivän erittäin tärkeä rukousaihe. Jos papit hurahtavat ja menevät sekaisin sivuraiteille, sanoma väljistyy ja haalistuu ja näkyy himmenee, tuli sammuu, niin kuinka kirkot tyhjenevät. Valitettavasti niin on monissa paikoissa käynyt ja tämä kansa hukkuu. No te ymmärrätte tämän. Mutta tässä Isä meidän -rukouksessa olen jakanut sen kolmeen osaan, näin nyt ihan henkilökohtaisesti. Minä olen tätä jakoa mistään oppikirjasta ottanut, mutta ihan näin henkilökohtaisesti Raamatun äärellä olen tätä Isä meidän -rukousta ajatellut, sen edessä viipynyt. Siinä edellähän tässä 6. luvussa Matteuksen evankeliumia Jeesus puhuu rukouksesta yleensä. Puhutaan kammion rukouksesta suljettujen ovien takana, ja se on tärkeä asia. Toisaalta Raamattu osoittaa selvästi, kyllä se käy Jeesuksenkin opetuksista esille, että yhteisellä rukouksella on myöskin hyvin tärkeä osansa ja sijansa. Apostolisesta seurakunnastahan sanotaan, että he pysyivät apostolien opetuksessa, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Seurakunnan keskeinen tehtävä on rukoilla yhdessä. Mutta kammiorukous on sitten toinen äärilaita tätä rukousta. Ja kun rukoilemme yhdessä taikka erikseen, niin emme saisi hokea tyhjiä, sanotaan jakeessa 7, niin kuin pakanat. Tyhjiä. Mä oon kuullut joskus, että on sellaisia puhujia, jotka eivät sano mitään. Mä oon joskus, no en minä nyt halua mollata ketään, mutta huomannut, että poliitikkojen joukossa on oikein spesialistia tällä alalla. Ne osaa puhua tuntitolokulla sanomatta mitään. Jos toimittaja kysyy, niin vastaus on ympäri ämpäri pyöreä, ei ota kiinni, ei sitten siitä eikä tästä.
No te ymmärrätte, leikki sijansakin saakoon, mutta emme tyhjiä halua hokea, niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heitä heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. On ihana asia tietää, että Jumala kuulee lyhyenkin rukouksen. Ja sen rukouksen sisältö on erittäin tärkeä. Tiedämme, mitä rukoilemme, miksi rukoilemme. Ei tyhjiä hokien. On, kuulkaa, kyllä mä oon joskus herännyt tällaisen tosiasian, ikään kuin joku olisi herättänyt, että ajatteletko ollenkaan, mitä rukoilet? Vai pyöritätkö niin kuin rukouspyllyä tai niitä helmiä siinä rukousnauhassa? Tyhjiä hokia, ei niin. Emme halua olla heidän kaltaisiaan, 8. jae. Sillä meidän isämme kyllä tietää, mitä me tarvitsemme. Tämä osoittaa, että yleensä ihmisten rukoukset sisältävät asioita, jotka koskevat vain omaa elämää. Tärkeitä sinänsä. Ne tulevat isä meidän rukouksessakin esille. Mutta Jeesus sanoo, isänne tietää, mitä te tarvitsette, ennen kuin häneltä anottekaan. Ja sitten Jeesus sanoo, rukoilkaa siis te näin. Ja tässä isä meidän rukouksessa tämä jako, jonka mielessäni olen tehnyt, sisältää 3 osaa. Ensiksikin jakeet 9 ja 10. Niissä puhutaan Jumalasta ja jumaluudesta. Isä meidän. Mutta rukouksesta puheen ollen, miksi se yhdistää, on tässä isä meidän. Ei vaan mun isäni, vaan myöskin sinun isäsi. Isä meidän, joka olet taivaissa. Toiseksi, pyhitetty olkoon sinun nimesi. 3. tulkoon sinun valtakuntasi. Siihen liittyen tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Tämä on ensimmäinen osa rukousta. Sanoisin, ystävät, että näin tulisi olla aina kun rukoilemme. Näin meidän tulisi aloittaa. Tämä järjestys tulisi säilyä rukouselämässämme. Toinen osa sisältyy jakeisiin 11 ja 12. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Siis jokapäiväisen elämän tarpeet ja sitten siihen liittyvät asiat. Mä palaan tähän hetken kuluttua, tässä on erittäin tärkeä tämä asia. Ja 3. osa on sitten jae 13, jossa sanotaan, äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Muuten tämä päästä meidät pahasta, mitä se tarkoittaa? Englanninkielisessä raamatussa, jos muistan oikein, niin myöskin alkutekstissä tämä sana pahasta tarkoittaa itse sielun vihollista saatanaa. Englanniksi the evil one. Tarkoittaa sielun vihollista. Sielujemme vihollista. Muistatte Pietarin sanat, sielun vihollinen saatana kiertää kuin kiljuva jalopeura Jumalan omien ympäri etsien, kenet saisi niellä. Mä tapaan sanoa, ei se omiansa kierrä, ne on jo sen verkossa. Jumalan omia se kiertää. Ja ystävät, vaikka olisi kuinka onnistunut elämä takana, jos ennen loppusuoraa tai maaliviivaa ihminen joutuisi tämän pahan sielujemme vihollisen valtaan, niin kaikki palaisi poroksi ikuisiksi ajoiksi. Tärkein päämäärä on sielun pelastus. Tärkein päämäärä on säilyä uskossa, varjeltua uskossa, päästä perille voittajana. Siksi uskon näin, rukouselämämme järjestys on juuri tämä, kuin mitä Jeesus sen meille opetti. Päästä meidät pahasta.
Jumala, älä anna minun jäädä taipaleelle. Jumala, älä anna minun langeta, taikka jos lankean, anna minulle armo nousta. Vanhurskas nousee jälleen, sanotaan psalmien kirjassa. Ystävät, muistetaanpa tämä. Me saatamme langeta, mutta kiitos Herralle, me saamme nousta. Ja matkalle en tahdo jäädä, niin kuin jossakin laulussa sanotaan. Me haluamme olla kerran Jumalan taivaassa. Rukouselämällä ja tällä uskossa varjeltumisella on muuten, ystävät, erittäin suuri merkitys. Ne ovat yhdessä. Rukoilematon ihminen, vaikka olisi kuinka palavasti tullut uskoon, jos rukouksen tuli ei sydämessä palaa, niin se ihminen ennen pitkää lannistuu ja jää taipaleille. Rukous on annettu meille ikään kuin tieksi vaeltaa yhdessä Herran kanssa. Ihana asia. Esirukoilijoina meidän varmasti tulee tämä asia nähdä, kaikkikin rukoilijat, kaikki uskovat, mikä merkitys tällä on meidän omalle henkilökohtaiselle uskossa pysymisellemme, varjeltumiselle ja perille pääsemiselle. Tänä aamuna, kun tätä ajattelin juuri ennen tätä tuntia, niin loppuhetkeä, niin muistui mieleen rinta rinnan tämän Isämeidän rukouksen kanssa 10 käskyä. Onko koskaan huomannut, miten paljon yhteistä on Isämeidän rukouksella ja 10 käskyllä? Onko koskaan tullut mieleen? Ootko koskaan pannut Isämeidän rukousta ja 10 käskyä rinnakkain? Lukenut niitä yhdessä? Muuten ällistyt, kun teet sen. Jeesuksen opettama Isämeidän rukous pohjautuu pitkälti 10 käskyyn. Ystävät, 10 käskyä ovat voimassa. Se sana, että Jeesus täytti lain, ei merkitse sitä, että hän romutti taikka kumosi 10 käskyä. Ne ovat voimassa. Ihminen, joka oppii rukoilemaan Jeesuksen opettamalla tavalla, kunnioittaa 10 käskyä, ymmärtää niiden sisällön ja merkityksen ja tahtoo opettaa ne lastensa, painaa lastensa sydämiin mieleen. Kuulkaa, miksi 10 käskyä on haluttu juurittaa pois Suomen lainsäädännöstä? Vain tästä syystä. Tämä kansa on vieroitettu pois Jumalasta. Ihmiset eivät enää usko Raamatun opetuksiin. Jeesus on vieras. Monille ihmisille tuntematon. Minua surettaa ennen kaikkea se, että jopa kristillisessä maailmassa on loitonnut tästä totuudesta. Ajatelkaa Amerikan Yhdysvallat. Asuimme 7 vuotta Kanadassa ja monet asiat tulivat todella tutuiksi. Siellä on paljon hyvää. Ei Amerikasta vain pahaa tule. Paljon on tullut sitäkin. Ja monissa asioissa täytyy sanoa, synti on saavuttanut hirvittävät rajat. Wilkersoni sanoi jo vuosia sitten, että ellei Jumalan tuomio tule Amerikan ylle, niin Jumalan täytyy pyytää anteeksi Sodomalta ja Gomoralta. Se, että hän tuhosi ne. Amerikka elää, Amerikan kansa elää syvässä turmeluksen laaksossa. Me rukoilemme homo- ja lesbolain sen puolesta, ettei se menisi lävitse. Tiedätte nämä asiat. Se on muuten tärkeä asia, ei unohdeta. Syyskuun 19-25. Se on meille tärkeä asia rukoilla, muistaa. Pannaan ylös oikein johonkin, ettei unohdeta. Mutta Amerikan Yhdysvalloissa tiedätte, miten asiat ovat. Homot ja lesbot saavat tietyillä alueilla juhlia niin kuin siat pellossa. Niin se on kohta meilläkin, jos ei Jumala armahda. Moni muu asia. Ei kauan sitten vielä Amerikassa on ollut
aivan sellainen ehdoton tapa, että koulujen seinillä on ollut 10 käskyä raameissa. Mutta tiedättekö, mitä lukee Amerikan dollarissa? Onko koskaan huomannut? Yes, in God we trust. Jumalaa me luotamme. Joskus menin verstaaseen johonkin taikka liikkeeseen, niin siellä on niitä vale dollaria, mahdottoman isoja kuin puoli tyynyliina seinällä. Ja se on aivan taalan kuva, siinä lukee in God we trust, mutta sitten siellä alla on teksti, mutta sinun on maksettava käteiselle. Kyllä me Jumalaa luotetaan, mutta sä maksat käteiselle. Surullinen tosiasia on, että on alueita, osavaltioita Amerikoissa, missä tämä 10 käskyä, mikä on pidetty siellä koulun seinällä, on otettu pois. Ja syyksi sanotaan, että lapset, nuoret, jotka lukevat sitä, voivat ruveta ajattelemaan, että se on totta, mitä tuossa sanotaan. Ystävät, vapaudella on rajansa ja sillä on hintansa. Meidän kristillinen vapaus perustuu, ystävät, siihen, että me olemme Kristuksessa. Sillä on rajansa. Kristus merkitsee rajoja. Jumalan sana merkitsee rajoja. Selkeitä rajoja. Rajoja, rajoja, rajoja. On muuria, jotka on revittävä maahan, ja me rukouksin käymme näitä pahuuden muuria vastaan. Mutta on muureja, on rajoja, joita ei ole lupa repiä alas. Meidän tulisi olla tällaisia Jumalan majakoita, ilmoitustauluja, joissa 10 käskyä ja Isä meidän -rukous ovat rinta rinnan. Eikä vain painomusteena ja paperina, vaan Jumalan hengellä sydämen lihatauluihin kirjoitettuna, niin kuin Paavali sanoo. Se kyky, mikä meillä on, ystävät rakkaat, ei ole meistä, vaan se on Jumalasta. Olen ikuisesti kiitollinen Jumalalle hänen sanastansa. Vanha testamentti on Uuden testamentin kivijalka. Ja minä iloitsen siitä, mitä vanhaa testamenttiin on kirjoitettu. Siksi tunne Raamattusi, kaivaudu Jumalan sanaan, se on aarrearkku. 10 käskyssä ja Isä meidän -rukouksessa, ystävät, on paljon yhteistä. Toinen asia, jota haluaisin kysyä, oletko huomannut, miten paljon Jeesus lainasi vanhaa testamenttia, kun hän puhui? Miten usein hän kansalle puhuessaan kysyy, ettekö ole lukeneet? Ettekö tiedä, että on kirjoitettu? Tänä päivänä meidän tulisi, ystävät rakkaat, palata tähän alkuperäiseen. Mistä se alkaa? Se alkaa siitä, että me palaamme. Jos haluamme, että tämä kansa, jonka keskellä elämme, todella vielä saisi kokea kääntymisen armon. Jumalan kansan on käännyttävä. Lipsumisen pitäisi loppua. Hämärässä vaeltamisen pitäisi loppua. Jumalan sanan kirkkauden tulisi valaista meitä. Meistä pitäisi tulla todella esikuvia tälle kansalle, suolarakeita ja valonsäteitä. Muistutanpa vaan tämän 10 käskyn osalta, kun jaoin 3 osaan tuon Isä meidän -rukouksen, niin samalla tavoin olen jakanut myöskin 10 käskyä tässä mielessä. Toisen Mooseksen kirjan luku 20, 10 käskyä on sanottu hyvin selvästi, en lue tietenkään nyt tätä 10 käskyä kokonaan, mutta jakeet 1-8, 10 käskyssä, luku 22 Mooseksen kirja,
puhuvat Jumalasta ja jumaluudesta. Minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnallani, älä tee Jumalan kuvaa ja niin poispäin. Älä kumarra niitä, älä palvele niitä. Suomen kansan keskelläkin palvellaan tänään vaikka mitä. Kivet ja kannot, aivan niin kuin muinaisina aikoina. Samanismi sun muut pakanuuden jumalat elävät uutta kauttansa kansamme keskellä. Mutta 10 käskyä, sen ensimmäiset, tämän luvun ensimmäiset 8 jaetta puhuvat Jumalasta, jumaluudesta. Ja Isä meidän rukouksessa, 9. ja 10. jae. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, muista pyhittää lepopäivä. Miksi tämä muista pyhittää lepopäivä on ajatuksissani tässä Jumalan ja jumaluuden kanssa yhdessä? On syy siinä, että tämä on Herran päivä. Tämä on erityisellä tavalla Herran päivä. Muista pyhittää lepopäivä. Päivä päivien joukossa yksi päivä on Herran päivä. Pyhän Jumalan päivä. Muista pyhittää se. Minä siihen asiaan, veljeni täällä mainitsi, onko se lauantai, sapatti vaiko sunnuntai. Minä joskus olen tätä asiaa tutkinut omalta kohdaltani ja päätynyt siihen tulokseen, että miksi vietämme sunnuntaita. Se on ihan totta, että se on auringon Jumalan pakanallisen juhlan päivä, mutta se on myöskin Jeesuksen ylösnousemuksen päivä. Se on vanhan liiton ja uuden liiton selkeä välissä seisova Herran päivä. Kaikki ällikällä tyhjä hauta loistaa kirkkautta. Jeesus nousi ylös. Herran päivä. Minulle on tämä ongelma ratkennut tästä näkökulmasta. Jumala ja jumaluus. Seuraava osa on tässä toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 20 jakeet 9-16. Isä meidän rukouksessa jakeet 11 ja 12. Ne puhuvat tästä jokapäiväisestä leivästä ja elämästä, Jumalan siunauksesta jokapäiväisessä arkisessa elämässämme. Ei se ole itsestäänselvyys, ystävät. Siihen liittyy asioita, joiden takia taikka vuoksi Jumala on luvannut siunata meitä ihmisinä, kun tässä ajassa elämme ja työtä teemme. Vanhempien kunnioitus. Nämä asiat, älä tapaa, älä tee huorin, älä varasta. Äläkä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. Jotenkin ajatuksissani ja sisimmässäni olen päätynyt tähän arkisen elämän työhön, vaivaan, puurtamiseen, Jumalan siunauksen todellisuuteen tai sitten siihen, ettei sitä ole tästä näkökulmasta katsottuna. Jeesus halusi opettaa opetuslapsillensa, missä on teidän elämänne siunauksen salaisuus. Ja sitten se kolmas osa jakeessa 17. 10. käsky, älä himoitse lähimmäisesi huonetta, vaimoa, älä hänen palvelijaansa, palvelijatartaan, härkäänsä, aasiansa tai mitään, mikä on lähimmäisesi omaa. Isä meidän rukouksessa kaikkein lopuksi oli tämä asia, älä saata meitä kiusaukseen. Tiedätte, miten tässä tämän päivän yhteiskunnassa, ihmiskunnassa ihmiset elävät. On tullut oikein semmoinen hyve himoita lähimmäisen vaimoa ja sitä ja tätä. Sen sijaan pitäisi rukoilla päästä minut pahasta. Ei se lähimmäisen vaimo paha ole, se on perkele, joka vihaa sinua Herran omana, meitä ihmisinä haluaa tuhota. Kyllä te ymmärrätte, me ymmärrämme tämän asian.
Mutta asiajärjestys isä meidän rukouksessa, ystävät, se opettaa meitä elämään Jumalan omina. Se osoittaa meille meidän elämämme tärkeimmän sisällön, järjestyksen. Ja nyt minä toivon, rukoilen sydämestäni, että Pyhä Henki saisi avata Jumalan kansan näkemään, miten tärkeästä asiasta on kysymys. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Oi kumpa tämä asia valtaisi Jumalan kansan. Taivaissa pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Mitä se merkitsee? Jeesuksessa, Jumalan pojassa, Jumalan valtakunta tuli maan päälle. Luukas kirjoittaa, Jumalan valtakunta on teidän keskellänne, sisällisesti teissä. Älkää hypätkö sinne tai tänne. Jeesus toi tullessaan Jumalan valtakunnan. Ihmiskunta ei sitä tuntenut eikä käsittänyt. Mutta meidät on siirretty pimeyden valtakunnasta Jumalan valtakuntaan. Jeesus teki sen. Kristus on kaiken keskipiste, alku ja loppu. Mitäs välillä? No Jeesus tietenkin. Ystävät, tullaan hyvässä mielessä jeesustelijoiksi. Meitä joskus pilkaten sanottiin, on niitä jeesustelijoita ja taivastelijoita. Meidän pitäisi olla sitä, jos asian oikein ymmärrän. Me olemme taivaan kansalaisia, hieno asia. Halleluja! Mä vähän surru, olkoon nyt tulkoon sanotuksi, että kun Suomen sininen passi muuttui punaiseksi. Tietyllä tavalla, ystävät, punainen on pedon väri, mutta meille se on Golgatan väri. Ja mä uskon, että taivaan passi on Jeesuksen veren passi. Mä oon paljon EU-asioihin kajonnut. Suomi on lähtenyt junasta ja viedään, kun härkä mullikkaa renkaasta vedetään. Ei maha mitään. Se on tosiasia, valitettavasti. Mun näkemykseni mukaan EU on antikristillisen tulevan valtakunnan, pedon valtakunnan kivijalka. Siltä se nousee. Jos Herran tulemus viipyy, tulemme näkemään näitä asioita. Mutta me olemme taivaan kansalaisia. Sydän taivaassa, jalat maassa. Filippiläiskirjeen 3. luvun lopussa on ihanat sanat, mutta meidän yhdyskuntamme on taivaissa. Englanninkielinen Raamattu sanoo, muistelen uusi käännöskin sanoo tämän asian tässä asiassa, että meidän kansalaisoikeutemme ovat taivaan kansalaisoikeuksia. Olemme taivaan kansalaisia. Ihana asia. Ihana asia. Kansalaisoikeuksilla on, ystävät, erittäin suuri arvo ja merkitys. Meillä on Kanadan passi ja meillä on Suomen passi ja ihan virallisesti ottaen. Meidän piti, kun Kanadan kansalaisia olimme, anoa presidentiltä aikanaan Suomen kansalaisuus takaisin ja me saimme sen. Mauno Koivisto antoi sen oma kätisesti. Tässä hiljaa, kun joudumme passeja uusimaan, niin eivät millään meinanneet uskoa sitä Seinäjoen poliisilaitoksella. Ilmajoeltahan me niitä anoimme, mutta vastaus oli, että ei teillä voi olla Suomen passia, jos teillä on Kanadan passi. Me sanottiin, kyllä voi olla, meillä on se. Presidentin allekirjoituksella saatu todistus, meillä on molemmat passit. Ja eivät uskoneet, eivät sitten millään. Mutta ystävät, ei mennyt sitten, kun sanotaan, me tutkimme, no tutkikaa mitä tutkitte, mutta asia on tämä. Ja niin he tutkivat, ja sitten tuli Seinäjoelta kirje, kaunis kirje, jossa sanottiin, oikeassa olitte, teillä on. Ja ystävät, se on Jumalan valtakunnan kansalaisoikeuksia ajatellen. Eikö ihan asia? Tutkikaa, mitä tutkitte, minulla on. Halleluja. Ja taivaaseen mennään Jeesuksen veren tähden, passi kädessä, todistus kansalaisoikeudesta. Ei taivaan portilla kysellä, minkä kirkon jäsen oli, näytäpä korttis. Mutta kysytään veren passia, Golgatan passia. Meidän valtakuntamme, ystävät, on Jumalan pojan valtakunta. Ja meidän tulisi rukoilla, tulkoon sinun valtakuntasi.
Se tulee. Muuten minä lohdutan teitä. Jeesus tulee takaisin. Hän noutaa omansa ennen sitä. Ja keskellä vaikeita aikoja Israelin kansan paettua Öljymäelle väliseen laaksoon. Öljymäki halkeaa kahtia ja siihen suureen laaksoon pakenee Israelin kansa. Sen sotaväkimit on jäljellä ja he luovat katseensa hänen, jonka he lävistävät. Ja ystävät, Jeesuksen jalat astuvat Öljymäelle. Hän perustaa valtakuntansa maan päälle kirjaimellisesti. Oi, mikä ihan asia. Mä oon kerran käynyt Israelissa ja mieli tekisi kyllä toisenkin kerran mennä. Ja oon ajatellut, että paikka, jossa haluan hetken seisoa, on Öljymäki. Golgata ja Öljymäki. Ne kuuluvat yhteen. Jumalan valtakunta tulee. Ja kuulkaa, me näemme tuon ajan. Sä näet sen ajan, vaikka huomenna kuolisit. Sillä Herra tulee tuhannen tuhansine pyhinensä Öljymäelle. Kansalaisuus, taivaan maan kansalaisuus. Ystävät takaa meille, olemme siinä joukossa. Halleluja! Jubileeraa! Oi, kerta kaikkiaan! Kristus hallitsee tuhannen vuotta rauhan valtakunta maan päällä. Mallivaltakunta. Oh, ja sitten menetään niin kuin mullikoita narusta, jos eivät muuten tule ihmiset ja kansakunnat Jerusalemiin rukoilemaan joka vuosi. Halleluja! Oi, mikä armo! Ei tarvitse höttöillä, ystävät. Ei ole nämä asiat meidän käsissä. Ne ovat Jeesuksen käsissä. Ne ovat paremmissa käsissä. Isä, meidän rukous todistaa meille tätä. Siksi Jeesus opetti, rukoilkaa, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja tähän liittyen tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa. Ystävät, me rukoilemme asioita, jotka ovat valtavia, mutta me tiedämme, näin tulee toteutumaan. Ihana asia. Mutta tähän tulkoon, tapahtukoon sinun tahtosi, liittyy sinun elämä ja minun elämä. Ystävät, tässä ja nyt, että Jumalan tahto tapahtuisi tässä maassa, se tulee tapahtua ensiksi meissä. Tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa. Muistetaan tämä asia. Me olemme tästä sellaista esikuvallista joukkoa tänä päivänä Herran omina. Emme mitään tahansa joukkoa. Me rukoilemme, tiedämme Jumalan valtakunnan kansalaisina, että Jumalan valtakunta tulee, Jumalan tahto tulee tapahtumaan. Mutta tänä päivänä me haluamme olla seisomassa tässä rintamassa Jumalan valtakunnan kansalaisina. Sen jälkeen tulee vasta tämä meidän ajallinen elämämme. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Muistatko Matteuksen 6:33? Tämän saman kuudennen luvun jakeen 33 liittyy tähän. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, hänen vanhurskauttaan, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Mikä kaikki? Vaatteet ja ruoka, jokapäiväisen elämän tarpeet. Älkää murehtiko huomisesta päivästä. Huominen päivä pitää murheen itsessään. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Me tiedämme, pohjimmiltaan on kysymys anteeksi antamuksesta, jossa Jumala tahtoo, että me elämme. Jos joku on minua vastaan rikkonut, minä annan hänelle anteeksi. Sen tähden, että olen itse saanut anteeksi. Te muistatte nämä asiat, en kajoa niihin sen enempää, on tärkeitä asioita. Mutta on mieleen tullut sellainenkin ajatus, tänä päivänä on niin mahdottomasti niitä ylivelkaantuneita ihmisiä, poloisia, velkavankeudessa. Olisikohan se sittenkään väärin, jos mahdottomat tilanteet ratkaistaisiin tässä yhteiskunnassa anteeksi antamalla? Olisiko se sittenkään? Entäpä monien nälkää näkevien kehitysapumaiden velat?
meille rikkaille hyväosaisille maille. Olisiko se väärin, jos antaisimme jotakin anteeksi? Ystävät, ehkäpä tälläkin joukolla, kun tässä nyt olemme koolla rukoilijoina, esirukoilijoina, on oma vaikutuksensa tässä asiassa. Rukoillaan, pyydetään viisautta. Olemme vaikuttajia. En mä sitä mieltä, ystävät rakkaat, ole. Älkää luulko, että siitä vaan suitsait kaikille kaikki velat anteeksi. Joku ajattelee, että kun ihminen tulee uskoon, niin sitten velakki muuttuu saataviksi. Ei muutu. Kyllä, ne on edelleen velkoja. Ja uskovainen, ystävät, minä uskon näin, tekee kaikkensa maksaakseen velkansa. Osoittaa esimerkillään, että minä hoidan asiani. Mikä on rempalle mennyt sen tähden, että elämä oli niin kuin oli, niin nyt kun Jumala on minut pelastanut, niin Jumala armo avulla minä haluan maksaa velkani. Kuulkaa, me tunnetaan eräs henkilö tuolta Floridasta, joka oli tässä tilassa uskoon tullessaan. Velkaa, silmät korvat täynnä sinne ja tänne. Aivan mahdottomasti. Katso, mihin ilman suuntaan tahansa, niin velkaa, velkaa, velkaa. Mutta kun Jumala pelasti, niin sisuskalut käännettiin ylös alasi eri järjestykseen. Ja tämä kaveri otti ja lähti velallistensa puheille. Hän otti joka ainoan velallisensa kanssa yhteyden ja sanoi, voitteko armahtaa minua, minä maksan velkani, jos olette armollisia, annatte minulle siihen tilaisuuden. En usko, että kaikki näistä velallisista todella sitä uskoivat, oli niin suurista summista kysymys, mutta kuulkaa, Jumalan armo tekee ihmeitä ja tuli päivä, jolloin tämä henkilö oli maksanut viimeisenkin pennin entisistä veloistaan. Ja meni vielä kysymään, että eikö varmasti ole mitään enää jäljellä. No sanon tämän vain esimerkin vuoksi. Mutta kun Jeesus opettaa tässä Isä meidän rukouksessa näitä asioita, niin on tullut mieleen ajatus, että mahdottomien velkataakkojen alla olevia ihmisiä pitäisi armahtaa ja auttaa. Ja kehitysmaita, joilla ei mitään ole, nälkää näkevät, armahtaa ja auttaa. Ja tämä viimeinen loppu kaneetti tässä asiassa, että kerran perille kostuisimme, rukoillaan, älä saata minua kiusaukseen. Mutta kuulkaa, kiusauksia tähän loppuun sanon, monia niistä voi kiertää. Voi elää niin, ettei joudu kiusauksiin. Tajuatko? Voi elää niin. En mene sinne, missä mä joudun kiusattavaksi. En tee sitä, missä synti tulee niin lähelle, että polvet pettää. En mene kurkkimaan lähimmäiseni majalle. Tämän päivän mentaliteetti, ajattelutapa, asenteet ovat päinvastaisia. Ihmiset menevät tieten tahtoen tilanteisiin, missä he eivät kestä kiusauksia. Jumala ei ole, ystävät rakkaat, opettanut meitä elämään tällä tavalla, vaan päinvastoin. Jospa ryhdistäytyisimme henkilökohtaisesti. Jos sinun elämässäsi ei ole näitä vaikeuksia, niin kiitetty olkoon Herran nimiin. Mutta mä tiedän, sun tykösi tulee ihmisiä, johdattu ihmisiä, joita sinä voit neuvoa näissä asioissa.